tällä hetkellä virtuaalitodellisuudessa, että pitäisi jotain outoa kulttia, joka on näihin muihin tapahtumiin nyt jotenkin liittynyt. Ja tosiaan data ei tiedä mitä vielä pitäisi päätellä. Tossa on näitä sivuhenkilöitä, niin tää oli jonkinlainen kultti. Mainen peliporukka. Kissa. Tää klaanin niinku strongholdiin pitäis päästä. Kissa jo. Hirveen elitistinen simulaatio tänne peliin piti tehdä Let jotain the recruitment begin. On klaani. Knight's Code. Viime tasossa oli niin kuin teknomusiikkia vaan niin paljon. Joo. Tässä tosiaan vaikuttaa nämä valinnat. Tree of Knowing. Nää virtuaalitodellisuuksista metsästää tämmöstä tietämisen puuta. Et tässä on jotain tämmöstä niinku outoa mystiikkaa tässä pelissä. Tää näitten versiossa internetistä deduction. Selvittää ensiksi vähän niin kuin asioita, että voi. I hope they don't reject me because of my neck. X-Glider. Helped with true knowledge. Signs. Kodoissa paikoissa signaaleja, tai siis vinkkiä. Look near the alchemist. I expected recruitment to be harder. Point out she's not role-playing. Everyone here is nuts for role-playing. Skin.
kanssa ilmeisesti. Oh, look a kitty. Do you think that the bad drama is all involved in my drama? Backing a cat will count as meat for AIDS. Ah! Here, kitty, kitty! Ay, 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 ay. Cat is glitching out. It's a sign. Ani. Huijasimme, että olemme kissa ja saimme jotain aikaa. This is Ready Player One all over again. Pretty much. Joo, Ready Player One. Hyvin samantyyppinen siis tää näin tää. Ani. Mä pääsin huijaamalla sisään. Tämä tuli paikalle. Ai toikin oli hokkaamassa. Okei, mielenkiintoista. Conspiracy Theory VR Supermaxi. Joo, jotain sinne päin. Tää on kyllä nopein klaaniin liittyminen ikinä. Stronghold is full of resources waiting for recruits. Bring all collected iron crystals and timber here. Okei. Okay. Mua alkaa grindata. Katana muuten. Guide. Lord enlightened. Demiurge army. Prophecy comes. Trial period. Okei, niin pistetään koeajalle niin kuin kaikissa hyvissä klaaneissa pistetään. Knight's Code Guard. Joo. Aika hyvin pääsee klaaneihin vasta, kun heti aloittaa peli, niin pääsee klaaniin. No, kyllä parhaimmillaan se on ollut just sitä. Pärettävästi. Hmm.
Cataract Shadow of Revenge, but Kill Eagle. Okei. Varmaan kaikkea semmoista, mitä mä en vielä pysty tekemään. Mistress on tässä. Niin, tää tavattiin Twisted and Perverted GTA-simulaatiossa. Spice should be eliminated. Tääkin on itse asiassa ihan mahdollista, että siis jotkut ihmiset liittyy toisen klaaniin vaan niinku pakoillakseen sitä. PvP-peleissä. Kai siinä on itse asiassa tossa noin niin EVE Onlineissa on legendaarisimmat niinku kusetukset tullu. Go see the tribute tree, or you will be officially reprimanded. Missä, mitä, miksi sä oot täällä? Joo. Okei, eli se sai enemmän signaaleja puusta kuin kukaan muu tossa klaanissa. Eikä se vielä riitä syyks murhata. Vai riittääkö? Pallot tossa tarkoittaa.
seuraava puu. Okei, missäs olemme? Latausruutu. Ei mulla on tavattu. Tässä ei joutunut päättelemään nämä kaikki vaihtoehdot. Estää poistumisen tästä puusta. Let me upload it to your brain. Corporation and AI. Kertoo kaikkea. Okei. In-game gun.
Jaa, meni aika Deus Exäks. Okei, yhdistytään sitten. Jaha. I can finally see it. Ehtin ladata itseään muuhun. Game deck, please find me. Serve you. Hello, I'm Bliss. How can I serve you? Outoa menee vähän salaliittoteorian puolelle. Ja vuvun tunne. Hegis. Tähän niin kuin olisi päiväni murmelina. Kenzo on niin menestyvä e-urheilija. Se on pitäisi olla kuolla. Kyllä vetoa, että sen poika on jumittunut virtuaalisen todellisuuteen. Tämä näyttää tutulta paikalta. You're so pathetic, Jeffrey. Tai sitten tää on jonkinlainen niin kuin vaihtoehtotodellisuus. Haggis. Advantage, honey.
Athena. Okei, tällä ei ole poikaa, vaan se on tytär. Diginet went missing. She was created using brain scan of my wallet Eleanor. Ah, se oli se tekoäly. Onkin sillä, että koko maailma onkin virtuaalitodellisuutta tai jotain muuta sellaista. Yllättäen. Sanctuary. Educator. Okei. Kiristää, että jos tarvitaan. This is so embarrassing. Well, about this sanctuary, mikä se on? Place for her. Cool Blue Wales Interactive. Todella loistava läppä nimitys edelleenkin. Well, what do you have? What's wrong with the reality? Morning, déjà vu, hugging the trend. This system reset again. I'm in a sensory world. It's a dream. I never left Tree of Knowing. Paljon mahdollista. Vaimon kilpailija. Ei ole murtauduttu. Mä en ikinä lähtynyt Tree of Knowingista. Se on muuten ihan totta. Tää voi hyvinkin olla totta.
mihin se nyt päädytään. Sitten sensory deprivation. Axis Mundi. Weak host. Special rules. An influence mode. Okei, kolme polkua, niin päästään kohteeseen. Fringe. Borders of two sensory worlds. Axis of the world, learning tree. Related is created. Thank you.
tiedä siitä tai se ei tiedä, että sinne pääsi Sanctuarystä. Welcome to Access Mundi. Mikä on todellisuus? Mitä näet? Fraktaalikokoelma. Järjestelmän fragmentti. Data access point. Samoja asioita mitä äsken. Puhdataan tietoja sitten. Joo, sieltä tulee liikaa tietoa. Silta tuli. We meet again. Uh-oh.
Okei, pitäis muistaa sitä tilannetta, sitä Ellori. Et se ehtii jo jonkin verran jotain asentaa mun pää. Ongelma ovien kanssa. Eli 317 joku simulaation sykli. Mä en vaan halua välttämättä tuolla tehdä yhtään mitään. Enslaved Digimet. Correlation detected. Ally support boss lake, jees. Tuo vähän nousee. Korrelaatio. Okei, näistä täytyy valita oikeet.
kohta 7.16 ja Great Scholar. Ne ei ole oikeita ihmisiä, vaan ne on jonkinlaisia tekoälyjä. Osa näistä ainakin siis. Gamer. Paint modifier. Autosupportti on siinä kiva. Joo, se oli se EU-urheilija. Siihen master manipulaattori on kyllä kun tavattiin. How could I put this? Focus on facts because it's on your judgment. Monitors are designed for human beings and display simplified information. Okei. Okay. Minä vaan ihmisille niinku. Sitten.
No data. Game deck. Active ally. Anomali. Okei. Eiks mä ollut toi... tohtori? Database 37. Blue, green, blue. Mun asunto oli Axis Mundissa. Lihas muisti muistaa salasanaa. We meet again. Okei, nyt mä löysin. Mikä on? Aika hyvin mä tiedän, en ihan kaikkia. Yks puuttuu. Aspektit. Gatekeeper. Tää on niinku jonkinlainen kernele todellisuudelle. Sisällään. Niin täältä on aukkoja ainakin peleihin. Se tuntuu sitä, että se vaikuttaa ihmisiin. Ollaanko mä siis tän simulaation sisällä vai... No reaaliumilla on tietysti. Precisely. Tool for creating sensory words. Simulaatio vaikuttaa kaikkiin sensory worldeihin ja reali. I don't trust you. Tää valehtelee kuitenkin. Can I trust? Sister doesn't trust me. Connected fates. Ei oo tässä hirveesti vaihtoehtoja. End.
Jump, jump, jump. Conclude that you are. Never mind. Todellisuus ja Virtalium on sama asia. Of course you died. Simulaation sisällä. Tää on kahvia. Signaaleja klaanille. Actors can have only one brain and one body. Ei se selviytty resetistä. Todellisuus onkin simulaatio. Pelissä. Okei. Pakosimulaatiosta. You are created.
ovat tekoälyjä kuitenkin. Okei. Eli ei ole kehoa niin sanotusti. Vein päämajaan niiden bileisiin. Deodron. Creators Club Party. Itse asiassa Skyrimiinhan taisi olla Creators Club niinku pedestalla. Mitäs jos niinku vaan meidän tekemät pelihahmot tulis yhtäkkiä niinku tietoisiksi itsestään. Melkoinen idea. Pakko tähän on varmaan vuotta.